Elikkä Kanaria TV, ollaan tultu tänne Suomi-kouluun Inglesin Sanna Augustiniin. Ja meillä on tänään ihan spesiaali vieraita täällä. Elikkä Kimmo Kääriäinen, kirkkoneuvos. Ja sitten on Bror Trespakka, ketä on mä oikein lunttaan kirkon turisti ja uusi siirtolaistyön työalasihteeri. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Saako ihan ensimmäisenä niin kuin kysyä, että onko neitsyt matka Kanarian saarille? No mulla on, siis niin kuin Kanarian saarille ylipäänsä, ja kyllä tämä on aivan upeeta, ja tietysti erityisesti tähän aikaan vuodesta. Niin. Ymmärrän hyvin niitä suomalaisia, jotka tänne tulee. Niin. Ootteko te minä kävin täällä jo vuonna 86 ensimmäisen kerran. Okei. Et täällä on kyllä monta kertaa käyty. No niin. Mikä sua Kanariassa viehättää, kun tänne tulet niin monesti? Valo ja lämpö. Ja lämminhenkiset ihmiset, eikö niin? Kyllä näin. Joo. Teillä on nyt viikon verran suurin piirtein matkaa takana. Jos vaikka Kimmo kertoo, että mistä te olette lähteneet tavallaan ja mikä teidän reissun tarkoitus niin kun on? Ensimmäisenä mentiin Teneriffalle ja siellä niin kun oltiin sekä etelässä että pohjoisessa. Ja sitten sen jälkeen siirryttiin tänne Kanarian puolelle ja täällä myöskin sitten pohjoisessa ja etelässä. Ja tämän tarkoitus on se, että käydään niissä kohteissa, jossa meidän kirkolla on turistityötä. Meillähän on sekä turistipappeja että kanttoreita näillä saarilla. Kansankirkko on siellä, missä kansakin on. Niin, aivan. Onko sulla ollut täällä niin kun ihan tämmöisiä jumalanpalveluksia vai miten tämä työ tavallaan, niin kun, missä se näkyy? Siis niin kun ollaan sille rytmitetty tätä matkaa, että ollaan osallistuttu nyt 4 jumalanpalvelukseen, ehtoollisjumalanpalvelukseen, eli messuun. Ja tässä itse sekä eilen että toissapäivänä niin on päässyt vielä kirkkovuoden ajankohdan mukaan saarnaamaan tuomiosunnuntain tekstistä. Oi, vau! Ja Brurilla oli sitten vähän aikaisemmin. Aha, no, kerro Brur vähän omia kokemuksia. Meillä oli Kimmon kanssa tällainen jako, että minä saarnasin Teneriffalla ja Kimmo on saarnut täällä Gran Canarialla. Meillä on siis 6 työntekijää täällä talvisin. 2 pappia Teneriffalla, 2 pappia Gran Canarialla ja kummallakin saarella kanttori. Ja täällä olemme siksi, että täällä on niin paljon suomalaisia valmismatkoista, niin suurin osa, mitä Suomesta lennetään, niin lennetään näille 2 saarelle. Aivan. Ja teillä oli eilen ollut ihan huikea osallistujamääräkin vielä. Minkälainen fiilis siitä jäi? Siitä jäi tosi hyvä fiilis. Siellä oli melkein 160 ihmistä oli eilen Temploikkomeenikossa. Ja nyt kun tulee kauneimmat joululaulu, niin silloin ei riitä kaikille kirkon penkkejä. Sitten osa seisoo siellä ulkopuolella ja laulaa niitä. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Saanko kysyä, miten tämä työjako teillä menee? Sulla on vähän laajempi tämä työsarka, että sulla on vissiin koko maailma vai? No joo, kyllä on koko maailma, eli niin kuin vastaan kirkon kansainvälisistä ja ekumenisistä, eli kirkkojen välisistä suhteista. Se sitten kattaa koko maailman. Siinä niin kuin yhtenä osa-alueena on se työ, mitä tehdään ulkomailla asuvien suomalaisten parissa. Ja sehän onkin aika iso kinkeripiiri, nimittäin suomalaistaustaisia. Otetaan useampia sukupolvia mukaan, niin asuu maailmalla noin 1,5 miljoonaa. Wow. Ja toimitaan noin 40 maassa kaikilla mantereilla, Antarktis pois lukien, siellä nimittäin ei ole suomalaisyhteisöä. Sitten yksi hyvin tärkeä ja itse asiassa kasvava osa tätä kirkon ulkosuomalaistyötä on se työ, mitä tehdään turistien ja kausisiirtolaisten parissa. Ja se on niin kuin se alue sitten tuosta Bror vastaan. Okei. Okay. Mm. Ja se tarkoittaa Manner-Espanjaa, Kanarian saaria, Kreikkaa, Turkkia, Kyprosta ja sitten Taimaata. Ja näissä paikoissa meillä on talvisin 17 työntekijää. Mm-hmm. Ja sitten turismi. Sitten on suomalais-amerikkalainen seurakunta Lake Worth Floridassa, jolla on myös oma pappi. Virossa jonkun verran tehdään myös turistityötä. Suomesta tehtiin viime vuonna 3,6 miljoonaa vapaa-ajan matkaa ulkomaille. Ja se on vaan kasvava trendi. Näin se on, mutta ilmeisesti te vastatte myöskin niistä ulkomaalaisista, jotka tulee niin kuin Suomeen. Niin kuinka sulla riittää aika tähän kaikkeen?
No, se on hyvä kysymys. No, onneksi tässä on hyvin hyvä tiimi tätä hommaa hoitamassa. Tämä ulkomaalaisten määrä Suomessa, niin sehän on kasvanut tavattoman nopeasti. Eli vielä vuonna 1990 oli 25 000 ja nyt ollaan varmaan jossain 250 000, eli kymmenkertaistunut. Ja tässä nyt on vielä hirveän vaikea laskea mukaan kaikkia näitä turvapaikanhakijoita, jotka tässä viime aikoina on tullut. Ja tietysti on niin, että kaikkein suurimman vastuun näistä Suomeen tulevista ulkomaalaisista niin kantaa luonnollisesti paikallisseurakunnat, koska seurakunnan tehtävä on huolehtia niistä ihmisistä, jotka niiden alueella asuvat. Aivan. Aivan. Eli hyvin aika riittää sitten. Saanko kysyä, paljonko tulee matkustettua per vuosi? Ulkomaan matkapäiviä on kuitenkin alle 100, mutta pitäisi laskea erikseen, että niin kuin osaisi sanoa ihan tarkasti. Eli se on aika käytännön työtä sitten kuitenkin? On siinä paljon käytännön työtä, mutta jos ottaisiin vaikka niin kuin tämän turistityön sillä tavalla esimerkiksi niin kuin suhteessa näihin kirkkojen välisiin ekumenisiin suhteisiin, että niin kuin jos tehtäväkenttään kuuluu vaikkapa suhteiden hoitaminen katoliseen kirkkoon, mikä on maailman suurin 1,2 miljardia, esimerkiksi täällä Espanjassa, kun me toimitaan sekä Manner-Espanjassa että Kanarian saarilla, niin meillä on mahdollista käyttää katolisen kirkon tiloja, joka on tietysti meille tavattoman tärkeää. Ja jotta tämä on mahdollista, niin on luonnollisesti tärkeää, että meillä välit sitten katolisen kirkon kanssa on hyvät. Ja rohkeinen sanoa, että näin se on sekä Suomessa että sitten kansainvälisesti. Jes, hienoa työtä, pojat. Taikka herrat, voi sanoa. Ehkä paremminkin. Kiitoksia hirveän paljon tästä haastattelusta. Ihanaa, kun te olette täällä. Kiitos. Joo, ja toivon oikein hyvää loppumatkaa teille ja viekää terveisiä koto Suomeen. Te teette arvokasta työtä. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset. Kiitos.